No niin, morjesta. Se olisi reissu polkastu käyntiin. Tänään olisi tarkoitus polkasta Helsingistä Hankoon ja varmaankin yöpyä siellä. Mulla on teltat sun muut mukana, että joku hyvä spotti pitäisi löytää sitten majoitukselle. Ja huomenna sitten reissu jatkuisi Hangosta Saloa kohti ja sieltä sitten mutkitellen kotiin takas Tampereelle. Ja tällä reissulla olisi yhteismittaa noin 400 kilometriä plus miinus. Ilma on ihan hyvä, pirun kuuma kyllä täällä Helsingissä. Näytti tossa 26, mutta aurinko on onneksi nyt vähän pilvessä, että ei ole niin paahtavan kuuma. Mutta joo, reissu alkoi tänään tosta Cafe Pirkitalta Hernesaaresta. Vetäsin siinä ison croissantin huiviin ja nyt sit poljettu vähän Espoon ohi. Saadaan kohta ne kaupunginpölyt pois. Hankoon on tästä noin 103 kilometriä vähintään ja siellä sitten vähän kierrellään ja etsitään illaksi. Illaksi on kullainen majoituspaikka. Mä tosiaan pakkasin mukaan nyt teltani makuupussin. Harvoin vähän riipparia teltan välillä, mutta teltalla mennään nyt. Mut ei mitään, jatketaan polkuja. Nopea pysähdys Pikkalan ABC:lla. Ei pitänyt vielä syödä, mutta tässä alkoi just sataa, niin tää tuli sopivasti tässä, niin vetäsin tuossa aika hyvän lounaan. Siinä oli pizzaa, lihapullia ja vähän pastaa. Kohta on varmaan vatsa kipeä, mutta joo, nyt on mennyt kyllä taukoihin sen verran aikaa. Kello on jo 2:30. Jos haluan 10 olla Hangossa, niin täytyypä lähteä polkemaan. Tässä nyt sen verran satelee, että mä jätän nämä kännykkäkuvailut tähän ja laitan jalat töihin, niin palataanpa tuonnempana. Mä luulin tulevani jollekin hiljaiselle tielle, mutta ei tää olekaan hiljainen. Tässä menee koko ajan ihan pirusti autoja. Joo, käväsin syömässä siinä Napsilla. Ei pitänyt mennä ihan vielä syömään, mutta tuli syötyä sen verran heikko aamupala. Ja sitten se yksi croissantti, että käväsin nyt sitten syömässä. Helsingistä on tultu 70 kilsaa aikalailla nyt ja Hankoon on varmaan noin, olisikohan joku 70, en ole ihan varma. Ilma on ollut ihan ok täällä, on tosi pilvistä, mikä on hyvä, mutta aivan järkyttävän kuuma. Tää on kun polkis jossain Amazonissa, en tiedä paljon ilmankosteus, mutta lämpöä on 25 ja pirun kosteita. Mutta onneksi on pilvistä. Jos nyt pahtaisi aurinko tähän vielä, niin en tiedä. Ainakin vettä kuluisi enempi. Muuta matkaa on mennyt ihan hyvin. Yöunista huolimatta, niin jalka kulkee. Pikkasen mua huolettaa siinä mielessä terveydentila, että sairastin koronan tuossa viime viikolla ja kuulostelin kyllä itteeni hyvin, että olen terve ja olenkin terve. Kävin eilen salilla vähän testailemaan, jos nostaa sykkeitä, että tuntuuko missään. Ja ei oikeastaan tuntunut. Mutta nyt tuntuu siinä mielessä, että hengitys on vähän semmoista. Voimia riittää, mutta hengästyy kyllä tosi helposti. Ja sit eipä mulla tämmöstä lastia ollut varmaan ikinä pyörässä, että on semmonen 20 kiloa nyt lisää, niin tietenkin sekin tuntuu, mutta näillä mennään.
Kello on nyt kohta 4 iltapäivällä. Arvioisin, että mä oon Hangossa joskus ehkä 3 tunnin päästä. Plus miinus tauot. Ja sitten oon piirtänyt reittiin pienen kierroksen vielä sen Hangossa, mutta katon, että jaksanko vetää sen tänään vai vedänkö sitten huomenna. Koska telttapaikkaa olisi ihan jees löytää suht ajoissa. On muuten nätti tie. Mä oon jossain Inkoon ohitin hetki sitten. En itse asiassa tiedä missä menen tällä hetkellä. Sitten kiva tämmönen järvitie. Ja vihdoin ne autotkin rauhoittuu, ei koko ajan autoja ohi. Kyllä puuskuttaa, saatana. Piti muuten sanoa, että oli jotenkin hauska aloitus tälle reissulle. Tulin Tampereen rautatieasemalle ja siinä semmonen vanhempi herrasmies oli kans pyörän kanssa ja oli laukut kyydissä ja tuli siinä sitten jutulle ja kyseli, että mihin päin on lähdössä polkeen ja kävi ilmi, että hän hyppäsi samaan junaan ja oli menossa, olikohan se Tikkurilasta Sipouseen ainakin ja sieltä sitten kaartelee Riihimäelle ja takas Tampereelle. Ja siinä vaihdeltiin pyöräkuulumiset niin sanotusti. Potkittiin siinä toisten renkaita ja katseltiin, että mitä laukkuja on, miten ne on pakattu ja mitä ne sisältää. Ja no sitten juna tuli ja mentiin ihmettelemään VR-junan hyvin ahdasta pyöräparkkia. Siihen mahtui just meidän 2 pyörät, kun vähän väännettiin ja lähdettiin istua paikoille, niin juna oli myyty loppuun. Ja me istuttiin sitten tietenkin vierekkäisillä paikoilla, mikä oli siis kiva. En muistanut koskaan kysyä tän herrasmiehen nimeä. Mutta jospa vaikka joskus katselet tätä videota, niin oli mukava tutustua ja rupatella. Kuka ikinä olitkaan.
huomenta. Nukuin ehkä parhaimman telttoyöni ikinä. Aloin nukkua vasta joskus 12 jälkeen, mutta tuli kyllä nukuttua heräämättä käytännössä kertaakaan, niin varmaan tonne 7-8. Ja sit alkoi valo herättää. Mutta kello on nyt 9, on ottanut tässä aika iisisti ja nyt täytyisi alkaa laittaa kamppeita kasaan ja lähtee etsimään jostain varakumia. Kattelin tuossa illalla, googlailin täällä Hangossa ihan hirveästi kyllä oo. Täällä oli yksi pyörähuoltoliike, niin ehkäpä käyn kysymässä sieltä. Mutta nyt kahvia. Voi voi mikä sekoiluaamu. Meni aivan hulluna aikaa tänään kaikkeen säätämiseen. Mä olin laittanut 8 kellon soimaan ja ajattelin, että 9 on jo tien päällä, niin kello on nyt vähän yli 11. No, meni oma aikansa tossa teltan välppäämisessä kasaan ja sit lähdin metsästää sitä pyöräliikettä täältä Hangosta. Ja lopulta löytyi sitten yksi liike, josta sain nyt sitten varakumin matkaan. Sitten oli aihe, tuossa mun telttapaikan vieressä oli tosi nätti semmonen merikahvila. Niin illalla vielä ajattelin, että käyn siellä sitten aamupalalla ja muuta, mutta ei ole aikaa, se jäi nyt sitten käymättä. Aamupala oli S-Marketista ostetut paistopistetuotteet ja banaani. Ja kaiken kukkuraksi on aivan hermeettinen pääsärky. Johtuneen siitä, kun eilen loppui vesi kesken, niin pientä nestehukkaa. Mutta nyt on taas hetkeksi vettä. Että eiköhän tämä tästä. Nyt olisi suunta Hangosta tosiaan Forssaan ja matkaa olisi 160 kilsaa tai 165. Ja jos ehdin ajoissa ja jos jaksan sinne asti, niin voipi olla, että teltan sijasta pääsen rakkaalle äitilleni yöksi, mikä olisi tosi kiva. Sais vähän kamoja kuivatettua ja nukkua sängyssä ja niin poispäin. On muuten aivan parasta aamuisen, kun herää teltasta ja kaikki kamat on ihan litinmärki. Ja ajopaita mikä on päällä, niin siitä sai puristaa vettä pois. Hyvät tuoksut myös. Sukat on märät, kengät on märät. Kaikki on märkeä. Mut sit taas toisaalta niin kastuuhan ne tässä ajaessakin ihan hiestä. Ja tänäänkin on luvattu sateita, niin ei se oo ku vettä. Palaan nyt samaa tietä, mistä eilen tulin noin 20 kilsaa. Eilen en tässä vaiheessa kuvaillut mitään, koska sato rankasti vettä ja otti päähän elämä ja kaikki. Mutta täällä tuli kyllä muistoja mieleen. Täällä ajoin Syndalenin ohi, missä oli oman armeijan aikana ehkä synkin leiri.
Sieltä ei ole mitään hirveän iloisia muistoja, mutta toisaalta oli kyllä ihan hauska ajella siitä eilen ohi. Siellä pojat piti leiriä pystyssä. Terveisiä vaan Santahaminaan. Mut joo, nyt täytyy lopettaa höpinät tähän ja pistää jalat töihin, koska haluaisin ihan oikeasti ehtiä sinne äitille tänään yöksi. Ja todella toivon, että tänään ei olisi mitään rengashuolia. Yksi vararengas on nyt mukana, mutta siihen menee kuitenkin oma aikansa, kun niitä vaihtelee. Niin. Hyviä asfaltteja minulle siis tänään. Palataanpa myöhemmin. Nyt vois sanoa, että on mennyt kyllä paremminkin. On Perniössä angosteltu nyt. Mitähän mä arvioisin 6-70 välissä. Ostin tossa aamulla kaupasta ruokaa sen verran, että ei tarvi heti tässä päivällä vielä syödä. Ja ne tuli äsken kaikki ylös. En tiedä, täällä on vähän reilu 25 lämmintä ja aika kostea ilma, mutta ei mulla ollut kyllä tänään mitenkään huono olo edes polkiessa. Mietin nyt aamulla otin juomavettä paikallisen kaupan vessan kraanasta, mutta siinäkin yritin kyllä olla tarkka, ettei juomapullo osu mihinkään anoihin sun muihin. Perniöstä olisi sinne Forssaan vielä semmonen, no ei ihan 100, mutta ei kaukana ole. Täytyy pakattaa mitä tässä tekee. No niin, hätä ohi. APC Perniö oli tässä onneksi parin kilometrin päässä. Niin polkaisin tänne ja nyt sitten maha täyteen ruokaa, jospa se pysyy sisällä. Ja jos jotain positiivista tältä päivältä, niin renkaat ei ole puhjennut. No niin, tunti on tultu Perniön APCltä ja tässä fiilistellyt, että pysyykö se ruoka sisällä ja kyllähän se näyttää onneksi pysyvän. En tiedä mikä se oli. Täällä on aivan törkeen kuuma. Mutta vetikö vaan elimistö vähän tilttiin. Ja tiedätte tässä kun pyöräillessä syö koko ajan kaikkea patukkaa muuta mitä ei normaali arjessa syö. Niin. Mut joo, tästä on määränpäähän joku, en ole nyt kattonut, 60-70 kilsaa. Niin kyllä mä tuolla apsilla sinne pärjään. Vettä on taas tankattu ja urheilujuomaa, niin ehkä tää kuumuuskin tässä menee. Eilen oli kyllä paljon helpompaa kuin oli pilvessä, mutta toisaalta niitä sateitakaan ei ole hirveän ikävä. Arvatkaapa mitä. Siinä kun söin ja sanoin, että renkaat ei ole puhjennut, unohdin koputtaa puuta. Se olisi taas takarengas puhki. Tai tässä nyt 3 kertaa pumpannusta kun tyhjenee.
Nyt tuosta Forssa Tampere-pätkän ehkä inhottavin osuus takana. Tuossa on toi, onko tuo nyt Turun väylä tai Turun tie, niin siinä on hyvin pienet pientareet ja kova liikenne. Mä tulin tällä kertaa ihan mielellään tämmöiselle tutulle sorapätkälle. Tää ei kestä hirveän monta kilometriä ja tää on suht hyvää tasaista soraa, niin täytyy toivoa, että edes tämän nämä minun renkaat kestäisi. Tää pikkasen lyhentää tuota pätkää tuossa Turun tiellä. Nyt ollaan menossa kohti Kylmäkoskea. Sieltä sitten puikkeelehditään Lempäälään ja Lempäälästä kohti Pirkkalaa.